Tervetuloa tänne Aeronautikan areenalle yrittäjäehdokkaiden tenttiin. Pahoittelemme, että pääsemme lähtemään liikkeelle hieman myöhässä. Meillä oli pieniä ongelmia palomuurin kanssa, mutta toisaalta sehän on tuttua. Pyhtäällä on niin hyvä pelastuslaitos ollut aina, että siellä saattaa olla myös palomuureja. Kaikkien puoleiden yrittäjäehdokkaita on kutsuttu tänne Pyhtäälehden, Loviisan Sanomien ja Pyhtään yrittäjien kuntavaalitenttiin tänään. Ja paikalla on 5 ehdokasta eri puolueista, tai osa on samoistakin. Minun nimeni on Hannu Lehtinen ja teknisen toteutuksen tekee Arto Henriksson. Koska on yrittäjien kanssa tehtävä yhteistyö, niin painotushan on silloin ei kuntaa ilman yrityksiä. Ja yrittäjiä on kaikilla puolueilla listoilla. Pyhtäällä kristillisdemokraateilla on 1 ehdokas, 25% kaikista ehdokkaista. Keskustalla 5, joka on 62,5%. Kokoomuksella ilmoitettu 6, joka on 37,5% kaikista ehdokkaista. Kristallipuolueella 100%, siellä on 1 ehdokas. Ja perussuomalaisilla 2, 16,6% ehdokkaista. RKP:llä on 2 yrittäjää, 40% ehdokkaista. Demareilla 1 ehdokas, joka on vastaa 12,5% ehdokkaista. Vasemmistolla 1 ehdokas, joka on 20% ehdokkaista. Ja vihreillä on 2 ehdokasta, joka vastaa 66,6% ehdokkaista. Mutta tänään siis täällä paikalla ovat vastanneet kutsuun Kirsi Kallio Vasemmistoliitosta, Jukka Söderholm Vihreistä, Jorma Kuulhelm Kokoomuksesta, Jarmo Kunelius Kokoomuksesta ja Marja Sontag RKP:stä. Tiivis ryhmä ja toivottavasti tulee hyvää keskustelua. Välillä he saavat puhua paikoiltaan ja välillä otetaan muutama väittely tänne mukaan. Ja aloitetaan aakkosjärjestyksessä esittely. Sieltä Kirsi Kallio saa aloittaa kertoa itsestään ja tässä vaiheessa aikaa on maks 2 minuuttia. Minä täältä pistän kellon käyntiin, niin keskeytetään sitten se ihan tylysti vaan. Ole hyvä, Kirsi. Kiitos. Olen siis Kirsi Kallio, aika uusi pyhtääläinen, Vasemmistoliiton jäsen vuodesta 2004 ja pitkä kokemus kunnallispolitiikasta Helsingistä, josta tänne muutin. Yrittäjänä olen ollut vuodesta 2013. Yritykseni ala on eräopasalan yrittäjä olen siis ja järjestän kaikenlaista ohjelmaa ihmisille ulkona, joskus myös sisällä ja aika monenlaista muutakin puuhaa kuuluu yritykseni toimenkuvaan, että sehän on sellaista aika sekavaa, että revitään leipää vähän sieltä sun täältä. Ja tähän liittyy myös se, minkä takia olen tässä yrittäjäehdokkaana. Suomen yrittäjien innoittamana oikeastaan lähdin, kun talvella puhuttiin, että yrittäjiä pitäisi saada mukaan kuntapolitiikkaan enemmän. Ja itse kun olen tämmöinen pienyrittäjä, niin samastun kovasti ehkä enemmän tällaisiin matalapalkka-alan duunareihin kuin isoihin yrityksiin. Ja koen, että ollaan aika lailla samoja ongelmien kanssa painitaan me pienyrittäjät, pientuloiset pienyrittäjät ja matalapalkka-alan duunarit, varsinkin vuokratyöläiset, joita on hyvin paljon täällä Pyhtäälläkin. Tietääkseni pienyrittäjiä myös yli 200. Minulla on muutakin koulutusta. Olen koulutukseltani myös teologian maisteri ja sellaisiakin hommia välillä teen ja olen tehnyt. Ja joka tapauksessa yrittäjähomma on nyt tämä pääasia, pääasiallinen tulon lähde, mutta kuten tuossa mainitsin, niin pienyrittäjänä olen sitten palkkatyössäkin joutunut ja saanut käydä tässä jonkun verran. Muun muassa viime vuonna korona-aikana niin työskennellyt noissa Kymsoten alueen sairaaloissa laitoshuoltajana, ja sekin on ollut erittäin mielekästä työtä. Ja arvostan hyvin paljon tällaista laitoshuoltajan työtä, ja siinäkin huomasin työskennellessäni, että hyvin paljon samoja asioita tulee vastaan kuin pienyrittäjällä, kun työskentelee tuollaisella matalapalkka-alalla. Kiitos. Ja sitten hypätään Jarmo Kuulhelmiin. Ole hyvä. Eli Jarmo Kuulhelm ja olen aivan tuore kokoomuslainen. Tässä vuosia itse asiassa jopa eri puolueet ovat pyytäneet
harkitsemaan ehdokkuutta ja tällä kertaa nyt siihen tartuin. Olen tuotantotalouden diplomi-insinööri koulutukseltani Myllykoskelta kotoisin yrittäjäperheestä. Lappeenrannan tuotantotaloudella talouden puolella olen opiskellut ja vaimon kautta tai niin olen tänne Pyhtäälle oikeastaan päätynyt ja vaimo on Pyhtään Länsikylästä ja silloin aikoinaan kun hänet tapasin niin tulin tuonne Aaströmille Karhulaan töihin ja sieltä sitten vähän kerrassaan otin vaimonkin sain mukaan niin tuonne ulkomaille. Olin Lontoossa Aaströmin edustajana ainoana suomalaisena siellä ja valvomassa yhtiön etuja ja sitten sieltä edelleen Saksaan ja sitten vuonna 1992 takaisin Pyhtäälle ja sen jälkeen olen Pyhtäällä ollut koko ajan ja toimin tällä hetkellä tuolla XAMKissa lehtorina liiketalouden puolella, logistiikan puolella, vuositasolla jopa 500 niin kun opiskelijaa menee läpi ja sivutoimisena yrittäjänä kaikki laillinen liiketoiminta, pientä toimintaa, että tietää mitä opiskelijoillekin puhuu tässä, niin olen todellakin ehkä tavoitteena vielä nostaa sitä yritystoimintaa jatkossakin. Taisi olla kolmanneksi. Kiitos. Voin rohkaista teitä. Ei ole pakko käyttää sitä 3-2 minuuttia. Sitten mennään aakkosjärjestyksessä seuraavaan. Terhi Kunelius, olepa sinä hyvä. Kiitoksia. Eli tosiaankin Terhi Kunelius, 54-vuotias pyhtääläinen vuodesta 2001, siis muutin Pyhtäälle. Ja tosiaankin niin yrittäjäkokemusta, niin aikoinaan Timo otti minut Timoteippiin töihin ja sitten siinä kävi niin kuin kävi. Ja nyt on tavallaan yrittäjäkokemusta sitten sieltä kertynyt pitkälti ja on myöskin ollut elämysmatkailuyritystä siinä välissä sekä tällä hetkellä nyt sitten kun Timoteippi sai jatkajan, niin meillä on tällainen yritys kuin Avoraami. Eli palvellaan niin kuin muita alan yrittäjiä lähinnä näissä omistajanvaihdoksissa ja sparrauksissa ynnä muissa tämän tyyppisissä asioissa. Se, miksi olen ehdolla kunnanvaltuustoon, niin pyydettiin ja itse asiassa useampana vuonna olen miettinyt sitä vaihtoehtoa, että tavalla tai toisella haluaisin olla mukana niin kuin vaikuttamassa kunnan asioihin. Ja tällä hetkellä suurin motivaatio on se, että haluan, että tämä Pyhtään positiivinen vire pysyy päällä, mikä täällä kunnassa tällä hetkellä on. Ja saadaan näitä hankkeita vietyä eteenpäin ja saadaan tänne lisää yrittäjiä, yrityksiä, työllistäjiä, asukkaita. Pidetään se Pyhtään positiivinen spiraali pyörimässä. Mä pidin lyhkäsempänä tänne. Hienoa. Kiitos siitä. Ja sitten Maria Sontag. Saatko sieltä mikrofonin ja ole hyvä. Kiitos. Eli Maria Sontag. Kans pyhtääläinen vuodesta 2010 ja pyöritän Omasato Oy-nimistä yritystä, joka siis, no Marian mehustamo on se varsinainen toiminta, mikä sillä on, eli sitä mehuasemaa siellä Heinlahden Huutjärven tiellä. Ja myöskin Kymennostokoneessa olen sitten perheyrityksen myötä, eli olen muuttanut mieheni perässä tänne Pyhtäälle, 4 lapsen äiti ja RKP:ssä olen ollut jonkin aikaa jo jäsenenä, mutta nyt tänä vuonna ajattelin, että kuntavaalit olisi semmoinen hyvä kanssauma saada sitten vähän omaa visiota näkyviin ehkä voimakkaammin. Aika pitkälti tietysti haluan edistää yrittäjyyttä ja tämmöistä omaa aktiivisuutta haluan myöskin jotenkin pönkittää sen myötä, että mun mielestä ei kukaan tule kotota hakemaan, vaan sinne pitää vähän itsekin olla aktiivinen. Yhteistyötä hirveän paljon haluaisin tehdä myös muiden yrittäjien kanssa ja poliittisestikin. Et mun mielestä just mitä Terhikin tuossa sanoi, että tämmöinen positiivinen vire on se kaiken A ja O. Että tätä
asenne tuota kasvatusta saisi vähän tähän ja semmoista drivea nimenomaan. Mutta tota, uusi olen sinänsä politiikassa, että mielenkiinnolla odotan. Hienoa, tervetuloa. Kiitos. Ja sittenhän hyppäämme siihen viereen Jukka Söderholm. Joo, Söderholm Jukka, pyhtääläinen, vajaa 20 vuotta sitä ennen Kotka ja Pehkalahti, naimisissa lapsia 2-4 laskutavasta riippuen, yrittäjänä vuodesta 1984. Ja tota, tosin myin liiketoimintaan, eli puutarhamyymänä tuossa muutaman vuosi takaperin, ja sen jälkeen on ollut aikaa osallistua vähän niin kuin enemmän näihin yhteiskunnallisiin rientoihin. Ja jonkun verran toki teen vielä konsultointitöitä. Valtuustossa on itse asiassa ollut jo, tämä on jo kolmas kausi. Ja lisäksi olen toiminut tekniikkalautakunnassa, hyvinvointilautakunnassa ja nyt olen kunnanhallituksessa. Ja lisäksi tietysti no, pyytään yrittäjän hallituksessa edelleen. Ja tota, minkä takia touhuan näinkin aktiivista politiikasta on ehkä se, että sitä nyt huomaa, että sitä siellä jotain ihan oikeasti saa aikaiseksikin. Ja vaikka nyt olen pienen vihreän liikkeen edustaja, niin minuakin kuunnellaan ja minunkin sanomallani on merkitystä. Varsinkin viime aikoina, koska pyhtää on, niin kuin tässä on kollegat sanonut, täällä on positiivinen vire ja se aiheuttaa myös sen, että ihmisiä kuunnellaan ja meillä on ihan oikeasti yhteistä tekemistä. Ja näitä rientoja toisin sanoen haluaisin jatkaa, jos äänestäjät sen minulle suovat. Kiitoksia. Kiitoksia. No niin. Sitten siirrytäänkin ensimmäiseen väittelyyn. Ja tänne pöydän ääreen saavat tulla väittelemään herrat Jarmo ja Jukka. No niin, Jukka. Otatko? Joo, tota, kyllä pidän kuitenkin tässä mielestäni sellaista kokoomuslinjaa tässä että tota, veroja on ihan tarpeeksi jo tällä hetkellä, mitä pitää maksaa ja pitää löytää keinoja, joilla me pidetään verot mahdollisimman alhaalla myös kunnassa, mutta tämä tulee varmasti olemaan todella haasteellinen nyt jatkossa monestakin syystä, mutta sen takia niin uskoisin kuitenkin ja haluan uskoa siihen, että pystyttäisiin palvelut turvaamaan ilman veronkorotuksia. Ja nimenomaan näinhän se on, eli ne verot liittyy siihen peruspalveluihin ja tota, olen sitä mieltä, että jos ei niitä peruspalveluja muuten pystytä säilyttämään, se veronkorotus on oikeastaan ainoa vaihtoehto. Kaikesta muustahan me ollaan täällä jo tingitty, eli käytännössä meillä ei ole vaihtoehtoa. Ja näin ollen, niin, ja tietysti lisäksi kun ehkä edustan semmoista, ei nyt matala palkka-alaa, mutta pientä ihmistä, niin sanoisin myös näinkin kokoomuslaiselle, että veronkorotuksethan toki koskettaa enemmän sitä kokoomuslaista veronmaksajaa kuin siellä tulojen keski- tai alapuolella oleva, niin mä en näe, että sillä olisi niin kuin oleellista merkitystä. Satanen sinne sun tänne veroissa ei paljon merkitse tavallaan se ihmiselle, jos sillä pystytään näitä palveluja säilyttämään. No, ymmärrän tonkin näkökohdan, mutta kyllä mun mielestä se lähtökohta on, että nimenomaan tällä yrittäjyydellä meidän pitäisi pystyä ja yrittäjyyttä edistämällä meidän pitäisi pystyä saamaan kuntaan lisää tuloja, eli tulopohjaa nostamalla, että me pystyttäisiin välttämään niitä veronkorotuksia. Mä oon ihan samaa mieltä, ja totta kai helpompi vaihtoehto on saada lisää asukkaita ja investointeja, työpaikkoja ja näin poispäin, mutta tota, kun se tie tuntuu kovin vaikealta, ja jos palveluista leikataan, niin se tie on entistä vaikeampi. No, entistä vaikeampi saada asukkaita, jos tämä vähäistä palvelusta viilataan pois. Eli siis
toki veronkorotus on se viimeinen vaihtoehto, toki näin, mutta että olen valmis siihen, jos mikään muu ei auta. Kai siihen on pakko olla valmis lopulta, jos ei mitään muuta vaihtoehtoa ole tarjolla, mutta kuitenkin, niin kyllä mä uskon siihen, että kun me näitä yrityksiä uskoakseni tänne saadaan ja sitten sitä kautta elinvoimaa vielä lisää kuntaa ja vielä saataisiin houkuteltua näitä jopa hyvätuloisiakin, sanotaan muuttajia tänne kuntaan, mikä auttaisi omalta osaltaan. Ja mun mielestä noin kesäasukkaiden niin saaminen nyt, kun etätyöt on tässä muuttuneet ja ovat muuttanut tätä työtä suuresti, niin halukkuutta varmasti olisi. Mun mielestä meidän pitäisi pystyä sitä siinä asiassa auttamaan. Ja vielä loppukaneetti. Onko Jukalla vielä jotain vastaan sanomista? Siis ei me tästä nyt kinaa oikein saatu, me ollaan periaatteessa ihan samaa mieltä. Loppujen lopuksi ollaan hyvää pataa. Hyvä, palatkaa sitten paikoillenne. Tämä ongelmahan on pyhtäällä, että mikään puolue ei ole eri mieltä mistään. Ja nyt yritetään löytää edes niiden vastausten perusteella. Seuraavaksi voitte kommentoida oman puolueen viestiä, näitä pistetään täältä puolue kerrallaan, mitä on tullut Pyhtäälehden haastattelussa. Ja tehdään sellainen, että puolueen edustaja voi itse kommentoida ja sen jälkeen muutkin saavat puheenvuoron halutessaan. Ja aloitetaan sieltä Vasemmistoliitosta. Teillä korostettiin heikompiosaisten tilannetta Pyhtäällä. Eikö kokoaan suurempi Pyhtää huomioi riittävästi heikompiosaisia? Kuinka paljon heitä on ja mitä pitäisi muuttaa Pyhtäälle? Kirsi aloittaa sieltä. No ensiksikin ottaisin tuon, kun Pyhtäälle kovasti houkutellaan uusia asukkaita, niin minun mielestäni ei voi lähteä siitä, että halutaan houkutella tänne vain hyvätuloisia, hyviä veronmaksajia, vaan kaikilla pitää olla aivan samalla tavalla oikeus muuttaa Pyhtäälle ja saada niitä palveluja, mitä sitten kuuluukin pyhtääläisille. Mun mielestä pienituloiset on tässä ihan tarpeeksi ahtaalle ajettu jo tällä hetkellä. Meillä on esimerkiksi hyvin vaikea saada vakituisia työpaikkoja Pyhtäältä tai lähialueilta joidenkin ihmisten, koska täällä on vuokratyöfirman aika lailla jyllää, että monet on saaneet sellaisia työpaikkoja, missä ei ole minkäänlaista jatkuvuutta. Ja vaikka sieltä ehkä sitä työtä tuleekin ja jonkun verran tuloja, niin on turha kuvitella, että tällaiset ihmiset pystyisivät täältä ostamaan omakotitontteja, rakentamaan omakotitaloja ja näin poispäin, koska on hyvin epävarmaa se tulevaisuus. Eli mitään palveluita minun mielestäni ei pidä leikata, ja mä oon ehdottomasti sen veronkorotuksen kannalla, jos tarvitaan. Jukka Söderholm siitä kommentoi heti perään. Joo, mä oon samaa mieltä. Kukaan ei ole eri mieltä? Tästäkin kaikki samaa mieltä. Ei synny keskustelua aiheesta. No ehkä pieni kommentti. No niin, Terhi. No kyllä tämä on, siis tilannehan on se, että maailma on murroksessa. Eli se, että tämä tulee muuttumaan siihen, että yhä enemmän tulee niin sanotut vakituiset työpaikat häviämään. Ja se tulee olemaan sitä, että jokainen työllistää itse itsensä toiminimellä tai jotain sitä kautta. Ja pätkätyöt tulee entistä enemmän niin kuin se tulee olemaan sitten tulevaisuutta. Eli ei ole enää oletettava sellaista tulevaisuutta, niin kuin aikana isälläni oli, että hän 16-vuotiaan meni Ahlströmille töihin ja jäi sieltä eläkkeelle. Et se on häviävä harvinaisuus. Heikki Vehmaa lukee tuossa kysymyksen, hän tuli hieman myöhässä. Haluatko kommentoida siis tähän? Joo. Kyllä minä haluan kommentoida, mutta pahoittelen, että olin myöhässä, olin tukemassa Suomen vientiteollisuutta. Meillä siellä Kotkamille sinne laadukkaat muovittuvat paperilla laivan kyydistä. Siis vähäosaisuus, toki ymmärrän, että se on iso ongelma, mutta kenties sitä asiaa voitaisiin korjata myöskin koulun puolesta, koska minä olen taas siinä käsityksessä, että täällä olisi valtavasti mahdollisuus menestyä ja työllistyä. Ja jonkin verran ehkä yhteiskunnan ja koulun puolesta ei olla osattu opastaa nuoria ihmisiä niille aloille, missä työvoimasta on pula. Selvä. Kirsi sieltä. Joo.
Tässä tullaan tähän työttömyysongelmaan. Pyhtäälläkin on hieman työttömyysprosentti kasvanut. Ja mä kun olen seurannut vuosikausia tätä puhetta tästä työllistymisestä, niin mä olen pannut merkille sellaisia asioita, että on keskitytty hirveästi työllistämään sellaisia ihmisiä, jotka ei niin kauheasti halua töihin mennä, sen sijaan, että keskityttäisi työllistämään niitä ihmisiä, jotka haluavat mennä töihin. Et mun mielestä tässä on kauhean ristiriita. On paljon sellaisia työttömiä, jotka todella haluaa töihin, ja mielellään tietysti lähialueille, ettei tarvitsisi ajella ihan satoja kilometrejä, niin näihin. Jarmo sieltä. Joo, tässä tuli koulutus hyvin äsken esiin, ja mun mielestä se on kyllä ihan avainkysymys, että aika usein on näin, että se tarve ja sitten se nykyinen koulutus, niin ne ei välttämättä todellakaan kohtaa. Ja siinä tilanteessa niin kun henkilön täytyy varautua siihen, että ja pitää olla valmiutta siihen koulutukseen. Ja meillä on kyllä maakunnassa siihen todella mahdollisuuksia. Mutta ei se helppo tie ole. Joo, selvä. Heikki Vehmaa tosiaan tuli myöhässä. Annetaan hänelle myöskin tässä välissä se 2-minuuttinen aikaa. Maks 2 minuuttia lyhyemminkin saa. Osa on pystynyt itsensä esittelemään tiiviimmin, mutta pieni esittely. Maks 2 minuuttia, ole hyvä. Joo, Heikki Vehmaa, yrittäjä. Kasvanut Savossa ja sitten muuttanut tänne Kymenlaakson alueen, koska täällä minusta nähdään, täällä on vain tilaisuuksia, jos on työhalu. Ja en ole työtöntä päivää nähnyt tällä alueella ja toivon, että muutkin ihmiset huomaa nämä tilaisuudet. Hienoa. Se oli lyhyt ytimekäs esittely. Se oli kaikkein lyhyin näistä. 23 sekuntia. Ei, sehän on, jos pystyy esittelemään itsensä lyhyemmin, niin todennäköisesti jää paremmin mieleen. Otetaan sitten tänne seuraavaksi väittelemään. Toivottavasti joku väittelyaihe puree. Niin Kirsi ja Terhi, olkaapa hyvä. Ja Kirsi ja Terhi ovat toinen täysin samaa mieltä, toinen täysin eri mieltä olleet aiheesta. Kuntani palveluja pitää siirtää entistä enemmän yksityisten yritysten tuotettavaksi. Olkaa hyvä. Mulla on perusteena se, että olen samaa mieltä siinä kohtaa, että yksityinen pystyy useimmiten järjestämään sen palvelun huomattavasti paljon niin kuin edukkaammin kunnalle niin, että se palvelun taso ei kuitenkaan kärsi. Ja tavallaan niin se, että jos haetaan sitä yrittäjäystävällisyyttä tähän kuntaan tai itse asiassa kuntaan kuin kuntaan Suomen maassa, niin se, että miksi kunta tekee niitä töitä tai palkkaa tavallaan niin kuin niitä ihmisiä, jotka pystyy yrityssektori tekemään. Eikä me puhu pelkästään nyt jostain isosta niin kuin laajasta sektorista, esimerkiksi terveydenhuolto, vaan se voi olla huomattavasti paljon pienempiäkin osa-alueita. Et se, että osallistutetaan niitä ihmisiä tavallaan ja aktivoidaan siihen omaa toimintaa, niin kuin Marjakin aikaisemmin tuossa sanoi esittelyssä, että se, että ihmiset lähtisivät tekemään niin kuin itsellisesti niitä töitä, tarjoamaan palveluita kunnalle ja näin. Ja se, että tavallaan meidän pitää löytää sellainen kultainen keskitie, että mitä teettää kunta, mitä teettää yksityiset, ja se löytyy sieltä sellainen oikeanlainen reitti sitten siihen. Joo, tietääkseni Pyhtää on tällä hetkellä jo Suomen yksityistetyin kunta, että aika paljon on yksityistetty, ja vaikka ne täällä on pääosin sujuneet kyllä aika hyvin nämä yksityistykset, niin on jouduttu myös porukkaa irtisanomaan, ja meillähän on esimerkkejä muualta päin Suomea, että on jouduttu purkamaan näitä ulkoistuksia, kun on huomattu, että ei olekaan sitten asiakkaat saaneet parempaa palvelua. Eli se yksityistäminen ei ole mikään tae siitä, että palvelu olisi parempaa, varsinkin jos se sitten vähitellen tämä palvelu valuu tuonne suurten kansainvälisten firmojen käsiin, niin kuin jossain päin on käynyt. Ja tämän takia mä olin tätä vastaan, ja sitten myös työntekijöiden näkökulmasta kunta on tämmöinen turvallinen työpaikka, ja sitten kun katsotaan, että mikä houkuttelee kuntaa asukkaita, niin juuri tämmöiset turvalliset työpaikat, missä on pitkä toimeentulo mahdollista, uskalletaan ottaa asuntolainoja ja näin päin pois.
No kyllähän se on turvattu se työllistyminen silloin, jos ihminen hoitaa sektorinsa oikein ja hienosti, niin myös siellä yksityisellä puolella. Että kyllä tänä päivänä, jos on ihminen, joka tekee työnsä hyvin ja hienosti, niin ei häntä pihalle ihan herkin perustein laiteta. Menee nyt ehkä vähän sivuraiteille, mutta kyllä se vaan niin on, että yksityistä, missä sekin toki niin kuin sanoit, niin se, että täytyy olla se mahdollisuus siihen, että jos se palvelu ei toimi, niin se pitää olla ehdot, että sen saa irtisanottua, etittyy sitten siihen uuden. Että aina se, että tärkeä sana mun elämässäni monessa asiassa on ollut, kun jotain päätöksiä tehdään, niin aina se loppuu siihen ehkä, mikä antaa sen mahdollisuuden siihen, että asiaa voidaan harkita uudelleen ja sitä pitää harkita uudelleen, jos tulee sellainen tilanne eteen, että joku ei toimi. No, tässä yksi vaara, minkä mä tässä näen, on myös nämä kilpailutukset, että kun se tulee semmoinen kilpailutusrumpa parin vuoden välein, niin siinä sitten kilpaillaan, kuka tekee halvimmalla ja näin poispäin. Ja monesti joudutaan tekemään niin halpoja tarjouksia, että ei pystytäkään sitten näitä sopimuksia toteuttaa. Totta kai sitten voidaan vaihtaa firmaa ja näin päin pois. Kiitos. Se oli se samanmielisyys tai erimielisyys. No sitten meillä on seuraava puolue haastattelussa. Kokoomus korosti olevansa talouspuolue. Kunnan elinvoimaisuutta edistetään erilaisilla innovatiivisilla hankkeilla. Kuinka kauan isoa kalaa voi odottaa, Jarmo? No isoa kalaahan kannattaa odottaa aika kauankin, että ei se siitä ole kiinni. Mutta mä niin kun, jos nyt omalta osaltani sanoisin, että kun missä olen toiminut niin kuin aikaisemmin ja tällä hetkellä maakunnan ainoassa korkeakoulussa. Meillä on todella elinvoimaisia hankkeita siellä menossa ja sillä yhteistyöllä mun mielestä pystytään saavuttamaan myös hyvin paljon. Että se on, kaikki kyllä oikeastaan lähtee siitä, että meillä on se yrittäjäystävällinen ilmapiiri täällä. Meillä on niin kuin tarjota myös niitä teollisuusalueita, missä pystyy yrittämään, että tietenkin lähtökohtana se, että täällä on viihtyisä asua, mutta täällä pitää olla myös erittäin hyvä mahdollisuus yrittää. Jukka. Oikeastaan nyt tässä kokoomuksen innovatiivisuudesta mä olen samaa mieltä, että taaskaan ei syntynyt kiistaa, koska niitä innovatiivisia ratkaisuja voisi täällä kunnassakin niin kun miettiä. Ei aina tarvitse tehdä samalla mistä, kun on tehty 100 vuotta aikaisemmin. Otan nyt taas lempiaiheen, eli joukkoliikenteen. Siihenkin voitaisiin miettiä vähän innovatiivisempia keinoja, eikä niin, että lisätään tai ollaan lisäämättä niiden puotyhjien bussien määrää, vaan mietitään jotain muita ratkaisuja, joita on olemassa. Ja varmaan tämä innovatiivisuus pelittäisi jollain muullakin kunnan osalla. Heikki täältä. No niin, nythän tämä pyhtää on loistava, käytössä käännekohdassa kenties historiassa, että nyt viime vuosina jopa puhuttu, että pyhtää niitä yrityksiä pitäisi hankkia. Jostain syystä niitä ei tähän mennessä siunannut, koska tämä sijaintihan on, ei tässä on sijainnissa mitään vikaa. Ja sitten tänne tulevaisuudessa ihmisillä on hankittava asuntoja, ja sitä myötä me saamme joukkoliikenteelle käyttäjiä. Eli tätä minä olen jo hieman miettinyt, että miksi täällä ei ole nuorille ensiasunto. Siitä me saamme joukkoliikenteelle käyttäjiä. Joo, Jarmo. Aika samoilla linjoilla tuossa, mutta vielä niin kuin lisäisin tämän ICT-alan ja nimenomaan nämä etätyömahdollisuudet. Mun mielestä se antaisi tässä aivan uusia ulottuvuuksia. Sitten mä kyllä haluaisin sellaisen asian nostaa, että meillä on Pyhtään suurin yritys on nyt siirtymässä pääomasijoittajalle. Mun mielestä tämä on kyllä sellainen mahdollisuus koko tälle kunnalle. Oikeastaan voi olla jopa lottovoitto, mutta huonojakin vaihtoehtoja siitä voi tulla mutta siis se voi olla jopa lottovoitto siinä mielessä, että tännehän virtaa valtavasti omaa pääomaa, jolla sitten voidaan edelleen kehittää Pyhtäätä. Ja todella toivoisin, että nämä pääomat jäisi hyödyntämään tätä Pyhtäätä. Se olisi iso asia Pyhtäällä. Kirsi sieltä. Joo, tässä on
sen verran vaan tuosta etätyöstä, että se on mahtavaa, että se on lisääntynyt ja lisääntyy varmasti jatkossa edelleen, mutta meillä on koko ajan iso osa työpaikkoja, joita ei mitenkään voi tehdä etänä niitä töitä. Laitoshuoltajan töitä ei voi tehdä etänä, koulun keittäjän työtä ei voi tehdä etänä, löytyy armeijasta ja sieltä sun täältä, että nämä on sellaisia töitä, mitkä eivät ikinä siirry etätöiksi. Tosin osa niistä saattaa uusien innovaatioiden kautta kyllä niistäkin siirtyä, eipä silti, mutta että ei unohdeta sitä porukkaa, joka tosiaankin repii sen leipänsä näistä matalapalkka-aloista, joita ei voi tehdä etänä. Maria, joo. Tästä innovatiivisuudesta vielä halusin vähän sanoa siis, että komppaan Jukkaa tässä esimerkiksi just joukkoliikenteen uudelleen ajattelussa, eli just tämmöinen positiivinen ja yhteistyöhaluinen ilmapiiri siihen, että löydetään niitä uusia ratkaisuja, että ei aina niin kuin turvauduta siihen, että no, mutta ei tämä vaan toimi ja ei kukaan ole ennenkään onnistunut, vaan siis yritetään oikeasti ja uskonkin, että yhteistyöllä se onnistuu, että saadaan semmoisia käytännönläheisiä ratkaisuja näihin ongelmiin. Ei meidän tarvitse keksiä pyörää uudestaan koko ajan, vaan siis silleen, että katsotaan, että hei, tämä ehkä annetaan sille mahdollisuus, palataan takaisin, jos ei se toimi. Siis tämä on niin pieni kunta, että me voidaan joustaa aika hyvin näissä meidän ratkaisuissa, että ihan katsotaan ja kokeillaan asioita ennakkoluulottomasti, se on mun idea siihen. Hyvä. Katsotaan, jos saataisiin väittelyä nyt aikaiseksi. Otetaan tähän pöydän ääreen Heikki ja Jarmo. Mistä me voidaan olla ihmeä? Niin. Kokeillaan. Kyllä tämä voi olla vaikka. Tämä voi olla haastava paikka. Otapa tämän mikrofonin. Niin sehän johtuu siitä, että Heikki on ainoa teistä, joka ei ole vastannut yhteenkään vaalilaatikkoon. Me emme tiedä, mitä mieltä hän on asioista. Mutta annapa teille nyt siis 3 minuuttia aikaa aihetta keskustella. Olisi hyvä, että kuntaani tulisi lisää ulkomaista työvoimaa. Nyt täytyy sanoa, että tokihan täällä on. Ja eihän ulkomaista työvoimaa vastaa mitään, kun puhutaan nimenomaan työvoimasta. Tämähän on ihan loistavaa. Siis minun tuttava piirissä on runsaasti ulkomaalaisia henkilöitä, syntyperältään muualta tulleita. Yksi on jopa Walesista, australialainen, alas ammattilaisia. Toki nämä henkilöt tulevat rakkauden perästä tänne maahan. No joo, mä olen vähän peräänkuuluttanut tätä suvaitsevaisuuden eroa nyt sitten sanotaan nyt omiin arvoihin, jotka ehkä aika lähellä on kokoomuksen arvoja. Ja sitten taas perussuomalaisten arvoja, mutta nimenomaan toivottaisin Pyhtäälle tervetulleeksi tätä uutta niin kuin työvoimaa. Me tarvitaan sitä, koulutus on siinä yhtenä avaintekijänä, että miten se auttaa. Sitten tässä se raja ehkä menee siinä, että ainakin kuvittelisin näin, että En minäkään halua tänne näitä pakolaiskeskuksia, mutta se, että en mä nyt täysin niitäkään haluaisi torjua täällä, että on se ongelmia jotakin on niistä kyllä aiheutunut, mutta jos joku yksityinen toimija tarpeeksi valtiolta rahaa siihen on saatavilla, niin vähän kynsin hampain siihenkin voi mennä, mutta ensisijaisesti nimenomaan tuo työvoimaa, ja siinä varmaan todella ollaan Heikin kanssa melkein samoilla linjoilla. Kyllä me ollaan, ja tuosta pakolaiskeskuksesta niin lienee kuntalaiset on aika hyvin selville, miten tässä kävi taannoin tuolla eräällä hienolla hotellilla merenrannassa. Siitä ei jäänyt oikein mukavia kokemuksia kenellekään. Kyllä, mä komppaan osittain tuotakin, että samoilla linjoilla ollaan. Jälleen löytyy saman linjan miehiä. Siirrytään sitten eteenpäin. Mutta sen verran pitää huomaa, että raha kun annetaan valtiolta, se tuntuu, että mukava, mutta jokuhan se rahan antaa ensin valtiolta. Selvä. Vihreillä nostettiin Pyhtäälehden haastattelussa tämmöinen asia kuin kuntalaisten osallistaminen päätöksentekoon. Ja nimenomaan, että
painotettiin, että halutaan osallistumista, ei osallistamista. Onko niin, että tekin unohdatte kun olette päässeet päättäjiksi, niin unohdatte äänestäjät heti vaalien jälkeen, vai miten tätä osallistumista kuntademokratiassa voidaan lisätä? Jukka. No niin, en ymmärtänyt täysin tuota ajatusta, mutta jos nyt kuitenkin siihen yritän vastata. Osallistuminen, ei osallistaminen. No ehkä molempia tavalla, mutta ajatushan olisi se, että meidät vaaleissa valitaan, mutta että sen jälkeen se ei voi olla niin, että meitä ei kiinnosta kuntalaisten mielipiteet, eikä kuntalaiset seuraa, mitä tapahtuu, vaan tavoitehan olisi, että kaikki kuntalaiset olisi kiinnostunut siitä, mitä siellä kunnassa tapahtuu, ja osallistuisi, tai osallistuminen on aktiivista, osallistaminen on ehkä niin kuin ylhäältä päin tulevaa, näin mä sen ymmärrän. Eli jos kuntalaiset saataisiin osallistumaan tähän yhteiseen tydeemiin, niin minun mielestä se olisi hieno juttu. Toki on niitäkin, jotka osallistuu totta kai, mutta se ei varmaan, jos nyt seuraa esimerkiksi somekeskusteluja, niin joskus tuntuu, että ei se ihan hirveän kattavaa se osallistuminen ole. No tämä on tämän tyyppistä, mutta en tosiaan ymmärtänyt edes mitä sanoit. Ehkä minäkään siellä, kun toimittajana haastattelin teitä. Kirsi. Yksi esimerkki kuitenkin tästä osallistumisesta on nämä kylissä järjestettävät kokoukset, jotka ovat todella suosittuja. Nehän on ollut varmaan joka paikassa suurin piirtein, että on tupa täynnä. Se on ollut aivan loistava homma. Heikki osallistuu. Kyllä osallistun. Tästä olemme keskustelleet eräätkin henkilöt tuota sillan takaa, saarista ja muut. Niin kyllä se näin on, se osallistuminen ja osallistuminen. Että jos tuolta keskustaa, mitä on moitittu julkisestikin, tullaan kertomaan esimerkiksi munapiritti nyt ja jos hyvä tehdä jatkossa näin, niin se aiheuttaa vastarintaa. Että totta kai ne ajatukset pitäisi tulla sitä paikan päältä. Toki täällä on surullisiakin tarinoita matkalaituretten rakentamista, ja ne tullaan korjaamaan toivon mukaan tulevaisuudessa. Jos kerron kyläyhdys pyytää apua siitä kunnalta, niin se nähtäisi järkeväksikin antaa sen. Jukka. Niin, se on aika lailla totta, mitä Heikki tuossa sanoi, että kyllä se varmaan on niin, että ehkä se on siellä päättäjien keskuudessakin, niin saattaa eräiden päässä liikkua ajatus, että helpommalla pääsee, kun ei mitään kerrota. Päätetään vaan täällä ja muut on tyytyväisiä, mutta näinhän se ei mene. Ja siitä hyvänä esimerkkinä, mitä Kirsi sanoi, että kun alettiin pitää niitä kunnanhallituksen palavereita oli ympäri pitäjää, niin ne oli hirveän suosittuja. Itse asiassa varmaan hallituskin huomasi, että tämähän on hyvä juttu. Että sen tyyppistä toimintaa vaan lisää. Ja sitten tietysti yksi ongelma on se, mitä haastattelussakin sanoi, että kun ne päätökset valmistellaan lautakunnassa ja sitten valtuustossa nuijitaan läpi ja siellä ei ole minkäänlaista keskustelua, niin se antaa myös semmoisen vähän negatiivisen leiman tälle, näille toiminnoille. Kyllä, viime vuonna olin haastattelua tekemässä frisbeegolfradasta, sen laajentamisesta Hutikalla, ja silloin paikalla ollut virkamies kunnanjohtajaksi tituleerattu sanoi, että kyllä pitäisi aina tehdä niin, että jalkaudutaan ennen kuin tehdään yhtään päätöstä. Ja se on varmasti teillekin tulevassa valtuustossa valtuutettuina selkärankaa kirjoitettu, että aina jalkaudutaan. Maria. Joo, eli mun mielestä siinä Pyhtään kuntastrategiassakin oli semmoinen hyvä tavoite, että asukkaat, kuntalaiset olisivat tämmöisiä asiakasomistajia periaatteessa. Eli mun mielestä se oikeasti osui ja upposi aika hyvin. Eli siinä olisi semmoinen oma vastuukin, että jos sä oot valinnut jonkun kunnanvaltuustoon, niin sittenhän se on myös vähän sun tehtävä, että se ajaa sun asioita. Siis silleen, että kaikilla on sanottavaa ja kaikki saisi äänensä kuuluviin. Ja se olisi mun mielestä semmoinen just, mitä mä peräänkuulutan aika vahvastikin, että ihmiset kokisivat, että ne olisivat osallisia. Kyllä, Jarmo. Voisin lyhyesti jo kommentoida. Siis musta niin kun meillä on Pyhtäällä sellainen todella mahtava mahdollisuus, että me ollaan pieni kunta ja nyt sitten päättäjienkin todellakin saa yhteyttä. Että jos nyt mietitään, että me oltaisiin tuossa osa Kotkaa, niin kyllä moni asia olisi paljon hankalampaa. Että voi sanoa, että periaatteessa
niin kuin kannatan sellaisia vahvoja, taloudellisesti vahvoja yksiköitä, mutta mä sanoin, että Pyhtäällä on niin hyvä tekemisen meininki, että sen takia halusin itsekin tänne nyt lähteä mukaan ja ehkä tuomaan, no tietyllä tavalla haluaisin tuoda sitten kansainvälisyyttä tietyllä tavalla sieltä tuolta niin kuin mukaan, jos mä jotenkin pystyisin siihen vaikuttamaan, mutta hyvä tekemisen meininki ja tästä on niin kuin varmaan kaikkien kanssa yhdessä hyvä jatkaa. Oliko Terhillä vielä jo lisättäessä? On pieni asia. Kuntahan olemme me. Kaikki täällä. Me yhdessä tämä juttu tehdään ja viedään näitä asioita eteenpäin. Ja näin se on. Heikki haluaa vielä. Niin ihan sille varalle vaan, että jos jollekin kuntalla on jäänyt epäselväksi, niin kun tarkoitin, että Pyhtään kunta on käännekohde. Täällä on nyt lähtenyt loistavia projekteja liikkeelle. Ohjaamo-toiminta, he ovat tuolta etsineet nuoria, mitkä ei ole enää niin syrjäytyneet työelämästä ja koulutuksesta. Ja on tullut todella hyviä tuloksia, mitä ei varsinkin missään julkisesti aika kehuta. Sitä tarkoitin, että tässä on nousua. Tällä saadaan todennäköisesti kaikki kunnan asukkaat töihin ja tuottamaan, ja se helpottaa kaikkien verotaakkaa. Meidän yhteinen toive todellisuus on, että veroäyrit pystytään pitämään kohtuullisena. Ja tänne saadaan draivia, ja tässä on, tämä on niin hyvä yksikkö, että on todella helppo lähteä nostamaan ylös. Hyvä. Otetaan sitten seuraava väittely. Katsotaan, syntyykö siitäkään väittelyä. Kyseessä on melkein samaa mieltä ja melkein eri mieltä. Ja tänne tulee paikalle Maria ja Jukka. Eihän me nyt olla eri mieltä mistään. Totta. No, se on melkein ennakoitavissa, että... lämmittävä aihe. Kuntani pitää maksaa syntyvien lasten perheille vauvarahaa. Toinen teistä on ollut melkein vastustanut ja toinen melkein kannattanut. Mä oon varmasti melkein vastustanut, mä luulen. No, mä olen melkein kannattanut. No niin. Hyvä, että muistui mieleen. Eli vauvaraha on mun mielestä ongelmallinen sillä tavalla, että tietysti syntyvyyttä pitää kannustaa. Ja varmaan olemme siitä samaa mieltä. Mm. Eli kuntalaisia tarvitaan lisää. Mutta se, että onko sillä oikeasti mitään merkitystä, että nyt sitten, muistaakseni se on ollut kyllä jotain 150 euroa tai jotain tämmöistä, niin onko sillä hirveästi semmoista porkkanaa siihen, niin, vai onko se enemmän symbolinen asia? Niin, se on, joo. Mä olen tosiaan aivan melkein sitä mieltä, että näin pitäisi tehdä. Siis tavallaan kuitenkin, kun se probleemi on se, että pitää saada lisää asukkaita, ja siinä pitäisi periaatteessa kaikki kivet kääntää. Ja toki tietysti, jos se on symbolinen, niin sit silloin se osoittaa, että sillä on jotain merkitystä, mutta en tiedä, ehkä se voisi olla isompikin. Eikö se tuolla Miehikkälässä jossain, siellähän niin, on tonni vuodessa, 10 vuoden aikana, jolloin siinä oikeasti on merkitystä. Ja enkä mä niin kuin näe esteitä, että ei myökään voitaisiin sitä käyttää. Ei se sit kuitenkaan ei se kunnan talous siihen kaadu, että maksetaan vauvarahaa. Ja kun maksetaan vauvarahaa, niin me saadaan myös ne vanhemmat tänne Pyhtäälle mahdollisesti muuttamaan tuolta muualta, jolloin se tulee ehkä niin kuin verorahoina sitten takaisin se tonni, mikä jos me ajateltaisiin, että me tonni vuodessa maksettaisiin. Mutta tämä pointti on se, että kaikki kivet pitää kääntää, koska tilanne on haastava. Joo, siis on samaa mieltä, että totta kai pitää mahdollisuuksien mukaan niin saada lisää kuntalaisia tänne, mutta sitten taas, että onko siinä sitten semmoista suoraa syy-seurausvaikutusta, niin onko sitä arvioitu, en osaa sanoa. Sitä enää kuin kokeilemalla. No niin, mutta onhan sitä kokeiltu. Ja siis... No Miehikkälä ne on ihan tyytyväisiä, se on ihan joo, oikeasti ollut merkitys. On isoja porkkanoita. No annetaan myös kanssa. Niin aivan. Joo, no. Siis kaikki nähän on, siis on arvokysymys. Raha niin on tietty määrä ja meidän arvot määrittää, että mitä me se käytetään. Otanpa nyt taas esimerkiksi Kaunissaaren aallonmurta. Et sinne on laitettu se miljoona, mutta joku sanoi, että nämä ei ole vertailukelpoisia, en mä voi vauvoista ja aallonmurtajasta puhua, mutta tietyllä tavalla me voidaan puhua, koska rahastahan tässä puhutaan. Niin, no juu, resurssit on samat. Niin. Toki kohdistaen, mutta järkevällä tavalla. Eli siis se, että me annetaan niinku satku siitä, että joku synnyttää vauva, niin mun mielestä siinä ei vaan, se on vähän niinku semmoista. No. Eli periaatteessa oltiin taas samaa niin mieltä. Ei syntynyt. Tai no. No periaatteessa niin, samaa mieltä. Niin, mutta siis niinku, että ei tässä mitään. Vauvoja pitäisi tulla. Niinku, siitä ollaan yhtä mieltä. Vauvoja lisää, se oli joka tapauksessa joo, se. Hyvä, kiitoksia.
Niin, sekin vielä. Seuraavaksi perussuomalaisten ryhmän haastatellessa painotettiin, että ei leikkauksia, vaan tehoja lisää. Miten Pyhtäälle saadaan tehoja lisää? Perussuomalaisten Heikki Vehmaa saa aloittaa ja muutkin voivat sitten avata arkkunsa. No niin, se itse asiassa tehostaminen on jo lähtenyt liikkeelle. Tämän verran suurehkon kiinteistöhuoltoyrityksen sopimus on päättynyt ja nyt paikalliset yrittäjät ovat tämän työn suorittaneet kiitettävästi muutamaa soraa häntä lukuun ottamatta, mitä olemme netissä havainneet. Tämä on jo loistava tehostus ja tämä sama linja tulee jatkumaan muillakin aloilla. Sitä on toki vastustettu eräissä piireissä, mutta itse olen voimakkaasti sitä mieltä, että tässä on tie kunnan kustannusten hallussa pitämiseen. Ja toki kun oman kunnan yrittäjiä pystytään käyttämään, niin raha kiertää mukavasti takaoven kautta takaisin kunnan kassaan. Paikalliset henkilöt työllistyvät. Kompataan ihan täysin. Joo, kompataan. Niin, Jukka. No sellainen kommentti, että totta kai tehoa pitäisi saada lisää, mutta minulla on vähän sellainen epäilys, että niiden tehojen lisäämisen ei saavuteta merkittäviä kustannussäästöjä. Tavallaan, niin, no se on oikeastaan se pointti, näin enempää jaan. Kirsi. Haluaisin vielä lisätä, että onko kunnalla nyt siinä jo ihan yksisuuntainen pyrkimys, että nämä otetaan aina oman kunnan yrittäjiltä nämä palvelut silloin, kun ulkoistetaan. Tietääkseni kuitenkaan ihan aina näin ei tapahdu. Heikki. Juu. No, tokihan se olisi niin kuin ensisijainen tavoite. Tuo lainsäädäntö toki aiheuttaa haasteita, mutta nythän tämä on onnistunut. Se jäi niin kuin mainitsematta suoraan ottuna äsken, että tämä virkamieskunnan valppaus on tässä on se ongelma. He pystyvät hyvin pitkälti asiaan vaikuttamaan ja totta kai, niin kuin oli puhetta terveydenhuollosta tai missä tahansa muustakin asiasta valvomaan, että se toteutuu. Ja siis onhan tämä nähty maailmalla ja miksei sitä vaan voida ääneen sanoa, että siinä vaiheessa kun se palveluntarjoaja on joku voittoa tavoitteleva yhtiö, minkä nimeä, että se ei mainita, niin sillä lailla totta kai tavoittelee voittoa ja yrittää tehdä sen niin minimillä kuin ikinä palvelu, mutta paikallinen yrittäjä tekee sen ammattiylpeyden. Ja se on itse siitä vastuussa omilla kasvoillaan. Sitten jo pupiin menee, mistä sössii. Joo, no mä nyt kritisoin ehkä sellaista asiaa hiukka, että jos valintaperusteena on se, että se palveluntuottaja on omasta kunnasta. Minusta tärkeintä olisi kiinnittää huomioon siihen, että se palvelu on tuotettu hyvin, laadukkaasti ja kustannustehokkaasti. Että se, se on minusta niin kuin ne tärkeimmät kriteerit. Jos se on pelkkä pyhtääläisyys, niin kaikissa asioissa ei mennä niin kuin välttämättä parhaaseen suuntaan. Että se tietty kriittisyys meidän täytyy pitää, että me saadaan niin kuin kuntalaisille ne parhaat mahdolliset palvelut tuotettua. Mutta mielellään tästä jostain lähiseudulta kuitenkin. Niin ja tietysti noissa hankinnoissa, niin olisi hankintalaki tietysti, joka määrittää jonkun verran se paikallisuus, ei välttämättä ole mikään peruste niihin hankintoihin. Mutta sitten laajemmin ottaa vielä, kun puhuttiin äsken ulkoistamisesta, niin kuin oli puhe, että Pyhtään Suomen ulkoistuun kunta ja siellä nyt on, sanotaan, tehostus on saatu siellä terveyspuolella kilpailuttamalla ja se on saatu tuolla teknisellä puolella kilpailuttamalla. No sitten sinne ei kunnalle oikeastaan jää muuta kuin koulut, että pitäisikö meidän ulkoistaa ne ja, tai ainakin vaatia nopeampaa opetusta, että saataisiin tehoa irti. Että tavallaan tahtoo sanoa sitä, että ei siellä oikeastaan ole niin kuin tehostamiselle enää mahiksi. Jarmo. No varmaan nopeampaa opetusta ei ole käytännössä toteutettavissa, mutta laatua pitää olla ja pitää tietysti sitä koulun hallintoa ja sitä kokonaisuutta katsoa, että se kaikki on niin kuin siinä mielessä tehokasta, mutta en todellakaan, johan tässä kotiin menemistä, jos me sanon täällä vastaan jotain tämmöistä, eli ehdottomasti koulu on kyllä se, joka pitää, niin kuin opettajat pitää omasta niin kuin, kun ei tietysti löydy kaikki omasta kunnasta, mutta siitä pitää meidän kunnassa kiinni, että meillä on laadukkaat opettajat, koska sillä me luodaan sitä tulevaisuutta ja pohjaa hyvää niin kuin, ja hyvää Pyhtäälle jatkossakin.
Okei, otetaan tänne väittelyyn. Tämä on nyt jälleen oletus, Heikki ja otetaanpas Kirsi. Jos siitä syntyisi jotain. Nyt ei Kirsi siitä eikä tykkää minusta enää tämän jälkeen. Mä oon kyllä niin änkyrä, että kyllä mä väitellä osaan, jos tarvii. Saas nähdä. Aiheena teillä on kunnan työntekijöitä ei saa irtisanoa eikä lomauttaa edes kovissa säästöpaineissa. No kyllä minun mielestä sekin kortti on oltava käytössä. No tässähän on näissä ulkoistuksissa osittain juuri mennyt niin, että on ollut entisiä kunnan työntekijöitä ja sitten kun on homma mennyt jollekin firmalle, ne on mennyt se firman palvelukseen. Samat työntekijät tekee työtä sen firman palveluksessa, sitten kun ulkoistuksessa tulee taas toinen firma, niin ehkäpä mennään sitten taas sen firman palvelukseen. Eli samat tyypit tekee työtä, mutta heidän palkka laskee koko ajan. Että jos tästä haetaan säästöjä, niin se on sitten näiden työntekijöiden kannalta todella ikävä homma. Nyt tämä lipsati on vähän tuommoiset vähän uralle, mutta kyllä minä väitän näin, että onhan se kunnan töissä semmoinen työnjohto-ongelma, että siellä itse kukin ihminen urautuu siihen just siihen omaan tehtäväänsä, mihinkä hänet on oletettavasti palkattu, esimerkiksi vaikka huoltamaan lumikolia. Mutta siinä vaiheessa, kun hän on yksityisyritys, kun lumikolata huolettu, sitten voidaan siirtyä vaikka oikomaan haravan piikkejä. Mutta onko tämä vähän vanha-aikaista ajattelua, että kunnan työntekijät tekee huonosti hommat? Ei se ole, mutta tämmöinen henki on kuitenkin havaittavissa tuolla maailmalla. Siis sitä on suuresti, tässä on tämmöinen eräskin isompi taajama, mitä jopa kaupungissa kutsutaan, niin siellä kieltämättä on semmoista nurkkakuntaisuutta ja omista edustaan kiinni pitämistä sielläkin kunnan työntekijöissä ja pyhtäältä. Ja minun mielestä tämä asia on aika hienolla mallilla. No sitten kun mä tuossa menin aluksi jo sivuraitelle, palaan tuohon lomautukseen. Eli onhan se tietysti parempi, että kunnan työntekijöitä vähäksi aikaa lomautetaan kuin kokonaan irtisanotaan, että se nyt on se selvä asia, että varmaan kaikkien mielestä. Heitetäänpäs teille vielä vähän lisäporkkanaa sinne. No niin. Kuinka pieni voi olla kunnan organisaatio? Pyhtäällähän se on melko pieni, mutta olisiko siellä vielä niistämistä? No nyt tähän on tällä tiedolla hyvin vaikea sanoa. Kieltämättä sillä kenties käyttöastetta jossakin kaavoituksessa voisi vielä lisätä, että ne samat henkilöt, jos ei niitä vähennetä, ne kykenisi kuitenkin enemmän. Joo, tästä ollaan samaa mieltä. Minäkään tähän ei saa kyllä mitenkään tyhjentävästi vastata, mutta ainakin se asia pitäisi selvittää, että onko näin. Että kyllähän aika monessa kunnassa säästöjä on tehty myös sitä johtoporrasta vähän supistamalla. Saat kohta sanoa siinäkin, siis, jos teidän nyt tuli palattaa paikoillenne perussuomalaisten linjoille. Itse asiassa Kirsi tuli, koska perussuomalaisten haastattelussa nimenomaan sielläkin ehdotettiin, että kunnassa voisi olla vain yksi johtaja, että kunnanjohtaja ja hallintojohtaja, ei niitä molempia siellä tarvita. Mutta Jukka halusi vielä kommentoida. No tietysti tämähän on tällainen niin kuin maailmanpoliittinen asia, tämä lomautetaanko vaikka mitä tehdään näille kunnan työntekijöille. Nyt sitten taas niin kuin pitää muistaa, kun se nyt ei ole pyhtäällä oikeastaan niin kuin relevantti asia, koska täällähän ei ole kunnan työntekijöitä enää missään muualla kuin kouluissa, päiväkodeissa ja Pyhtäällin kunnan virastossa. Siinä on meidän kunnan työntekijöitä. Kaikki muut on mitä mä sanoin. Sanon, että muita työntekijöitä ei ole. Enkä jatkaa enempää. Selvä. Kirjasto on tietysti. Sivistystoimessa, joo. RKP sanoi haastattelussa, että siellä te korostitte kunnan kaksikielisyyttä, mutta vastikään juuri valitettiin tuolla Facebookissa, että meillä terveyskeskuksessa ei sittenkään saa palvelua ruotsiksi. Miten hanakasti tämä ruotsinkielisyyttä täytyy nyt sitten puolustaa? Maria. Yllättäen juu, korostetaan kyllä kaksikielisyyttä. Silloin kun itse muutin Pyhtäälle, niin olin kovinkin yllättynyt siitä, että tämä on ruotsinkielisyys näkyy tosi vähän täällä, eli luulin, että kaksikielisessä kunnassa kaikki totta kai hoituu myös ruotsinkielellä, mutta näin ei tosiaankaan ole. Itse ehkä koen tärkeämmäksi sen, että niitä palveluita on ylipäänsä. Totta kai olen sitä mieltä, että ruotsinkielisyys Pyhtäällä on tosi tärkeä asia sinänsä, että täällä on ollut hirveän kauan ruotsinkielisiä, sitä ei saa missään tapauksessa säästää pois.
Minä itse muutin tänne siinä uskossa, että täällä olisi ollut enemmän ruotsinkielisyyttä ihan arkielämässäkin. Siksi olin hirvittävän positiivinen tänne muuttaessa. Se ehkä on vähän varissut tässä vuosien varrella. Mutta ne asiat, peruspalvelut, totta kai ruotsiksi. Mun mielestä se on ihan ilmiselvä asia. Mutta jos ei nytkään sitä ruotsinkielistä palvelua terveyskeskuksessa saa, niin teidän puheenvuorossa haastattelutilanteesta nostettiin se yhdeksi argumentiksi, että sen takia terveyskeskuskaan ei lähde, koska Kotkassa sitä ei ole, mutta ei näköjään ole täälläkään. Jukka. Niin, sehän taas olla silleen, että terveyskeskus saa ruotsinkielisiä palveluja, mutta se pitää ensi alkuun pyytää suomeksi. No ehkä joo, ajanvaraus siinä en mä ollut sitten ruotsinkielisellä, mutta totta kai siis tulkkipalveluita on mullekin ehdotettu, et mikä on mun mielestä aivan, en mä sinne niin kuin tulkin kanssa lähde. Mutta näitäkin mahdollisuuksia olisi varmaan tutkittava enemmän, että miten tätä oikeasti käytännössä järjestetään. Jarmo Väli. Joo, mä haluan ainakin sanoa, että musta on todella hienoa, että pyttis vielä on olemassa, eikä tämä ole pelkkä pyhtää. Että kyllä niin kuin vaikka ne verojen nosto on kauhean kielteistä ja se on niin kuin kaikkea minun arvomaailmaa tavallaan melkein vastaan taistelen tavallaan siitä, mut toi ruotsinkielisyys, debra. Jukka. Sama juttu, siis ruotsinkielinen on rikkaus. Eli mä olen ainakin hirveän tyytyväinen, että tämä on kaksikielinen kunta. Ja kyllä näkyy sitten valtuustossakin. Kyllä siellä RKP:n edustajat on puhunut ruotsinkieliset puheenvuoronsa, ja sekin on toisaalta mielestäni ihan hyvä. Ja ehkä se tähän houkuttelee meitä muitakin, ainakin kerran vuodessa sanomaan jotain ruotsia. Terhi. Joo. Niin, no kyllä mä näkisin kanssa, että kyllähän meidän tavalla tai toisella pitäisi tämä kaksikielisyys kääntää meidän vahvuudeksi täällä Pyhtäällä. Eli alkaa enemmän tuomaan sitä esiin ja niin kuin kannustamaan ihmisiä käyttämään ruotsia. Tehdään vaikka kursseja, että voi niin kuin alkaa käyttämään tavalla tai toisella sitä. Siinä oli ihana, kun se piti kukkakauppaa, niin hän aina siellä minuakin yritti opettaa hiukka puhumaan sitten. Ja kun oma kouluruotsi on todella heikko. Ja sitä voisi tehdä jotain aktivointia sen ympärille. Hyvä. Siirrytään hieman talouteen. Kysymys kuuluu, kuinka iso riski on liian suuri kunnalle? Pyhtään talousarvio vuodelle 2021 on 22 396 000. Ja nyt meillä on varaus Versöön ja Keihäsalmen infraan. Meillä on varaukset erä- ja luontokulttuurimuseen sitoutumiseen. Ja mitä muuta tuleekaan. Kuinka paljon tämmöinen kunta voi ottaa riskiä, taloudellista riskiä teidän mielestä? Jukka. Sehän päätetään aina korkeimmassa hallinto-oikeudessa. Eli se on, no vai jos ajattelee tätä erä- ja luontomuseoa, niin totta kai se on ehkä se yksi kipukynnys siinä. Ja minun pätevyyteni ei riitä ratkaisemaan sitä, että kuinka paljon sitä riskiä voi ottaa. Mä oletan, että ne, jotka valmistelee niitä päätöksiä, niin selvittävät sen tilanteen. Mutta onhan riskit. Mutta toki ne ei tiedä, kaikki investoinnit ei tapahdu kerrallaan. Paljonhan saa pyytää, mutta ei välttämättä kaikki toteudu. Toivottavasti tämä viimeinen nyt toteutuu kuitenkin. Kyllä se valitettavasti riskinotto, me ollaan vähän tilanteessa, että kehitä tai kuole. Jos me jäädään ihan paikalle, niin meitä ei kohta enää edes ole. Että kyllä meidän pitää mennä eteenpäin, mutta niin ihan samalla tavalla kuin yrityksetkin ottaa riskejä, mutta tämä on niinku asia, joka pitää päättää yhdessä. Ja siihen ei ole, yksi ei voi tätä täällä sanoa, että ne isommat riskit päätetään ilman muuta yhdessä ja sitten vaan toivotaan parasta, mutta eteenpäin mennään. Terhi ensin. Joo, ja tässä taas törmätään tähän samaan asiaan, että mekin tässä näin puhutaan keskustelussa, niin nähdään, että riski olisi aina uhka, mutta sehän ei ole niin. Riskihän on myös mahdollisuus. Ja kyllä mä haluan tässä kohtaa nähdä, että nämä on mahdollisuuksia Pyhtään kunnalle. Ja niin kuin Jarmokin sanoi, niin kehity tai kuole.
meidän pitää vaan kehittyä, näin se on. Mutta se, että pitää löytyä ne oikeat ratkaisut, että miten saadaan sitten niinku ne raha-asiat hoitumaan, mistä saadaan niinku sitä tavallaan suurempaa massaa sinne rahoitustaustaan. Et siinä on haastetta. Kirsi. Joo, munhan pitäisi tietysti eräoppaana olla pelkästään luontomuseon kannattaja, ja osittain kyllä olenkin, mutta kaikissa näissä hankkeissa mun mielestä pitää kyllä ihan kunnolla nyt ottaa tämä iso kysymys huomioon, että onko tarpeeksi maksavia asiakkaita, ainakaan kaikille näille hankkeille. Että tämä sen verran pieni kunta, että kunnan sisällähän niitä maksavia asiakkaita ei ole tarpeeksi, se on selvä asia. Ja sitten on, että mistä niitä sitten saadaan, jos meillä on hirveän monta tällaista, johon kaivataan näitä maksavia asiakkaita. Ja Maria. Joo, eli mun kantani tähän on, että mä oon siis kulttuurituottaja varsinaiselta koulutukseltani, ja tietysti näin positiivisena haasteena ja mahdollisuutena aina tämmöiset museohankkeet muun muassa, mutta kans se, että mitä tässä sanottiin aikaisemminkin, että se on meidän kaikkien päät, siis sille, että meidän pitää kaikki seistä sen takana ja kaikki ottaa se vastuu siinä, että kukaan voi niinku sitä soolona vetää. Et siinä pitää oikeasti siis ihan objektiivisesti katsoa, että ne riskit ja mahdollisuudet ja mikä se on, mutta eihän tietystikään oman kunnan alueelta tule asiakkaita, vaan siis just se, että meidän pitää ottaa se mahdollisuus jalostaa sitä ja myydä sitä eteenpäin ja saada sitä niin kuin toimimaan sillä kautta. Ja Heikki vielä tästä aiheesta. Niin, onhan se totuus, että eteenpäin mentävä. Se Keihäsalmen alue, herra Lehden mahdollisuus toteuttamana, ja sehän totta kai poikii paikalle yritysten tilaisuuksia. On haaveiltu kyläkaupasta Purolaan. Kenties tämä olisi just se riittävä lisäys väestöpohjaisen, että saataisiin kesäskauppaa auttaa. Ja samoin totta kai se tuo työtä paikalle yrittäjille monessa oheistoiminnassa kyseisen alueen tiimoilta. Tämä erämuseo nyt, sehän on hieno ja kaunis asia. Mutta tietenkin joku voisi sanoa, että mikä museo tuottaa omat kulunsa lipputuloilla Suomen maassa. Me en ole löytänyt sitä, mutta jossakin semmoinen lienee varmaan on. Rauman köysimuseo varmaan pärjäisi, mutta siellä ei ole pääsymaksua. Mutta se olisi tietenkin se asia, mistä Pyhtää voitaisiin tuntea sen jälkeen. Täältä on hyvin vaikea nostaa mitään semmoista asiaa korkealle, mitä pistää kaikki ihmiset, se on Pyhtää. Lavennetaan hieman vielä ennen kuin Jukka voit aloittaa seuraavaksi, mutta kaikki on tunnustaneet, että kunnan budjetissa ei juurikaan ole leikattavaa. Mutta onko sitten meillä jotain painopisteitä, joita pitäisi muuttaa? Haastatteluissa on noussut esiin ympäristön huomioiminen, luontoreitit, Huutrannan järven maisemointi tai rannan maisemointi, lähinnä Pyhtäänlinnan ympäristö ja Kaunissaaren aallonmurtaja. Onko ne sellaisia, että tässä riskinotossa pitäisi niinku miettiä niitä asioita? No ensinnäkin aiheesta, täällähän on monta hanketta niin kuin vaiheessa, mutta oikeastaan ainut, missä nyt kunnalla mahdollisesti on riski, on nimenomaan tämä erään luontomuseo. Ja muuthan on hoidettu niin kuin suurin piirtein niin, että ne paperit on laadittu sille, että rahaa pitää tulla ennen kuin kuokka iskee maahan. Niissä se kunnan riski on aika vähän. Sitten tietysti Kaunissaari nyt on se, jonka otin aikaisemminkin puheeksi, että tietysti voisi, no myöhäistä se on, nythän se on tehtävä loppuun. Mutta että kyllähän siinäkin näkee, että siinä on ehkä aikoinaan ajateltu vähän toiselta tavalla kuin mitä minä ajattelin. Että kyllä mä lähden nyt siitä, että se tavallisen kuntalaisen peruspalvelut turvataan. Ja se ei niin kuin välttämättä, satamatoiminta ei ole kunnan peruspalvelu. Sitten pitäisi niin kuin miettiä, että mikä on se kunnan perustoiminto. Ja ainakin suurin osa rahoista niin kuin satsata siihen toimintaan. Kukaan ei pyytänyt puheenvuoroa, niin mennään eteenpäin. Aika rientää. Seuraavaksi saatte vielä yhdet puheenvuorot, minuutin jokainen. Te olette niin sanottuja yrittäjäehdokkaita. Mitä hyötyä yrittäjyydestä on kunnallisessa päätöksenteossa? Mitä hyötyä erityisesti teistä jokaisella yksittäisellä ehdokkaalla on tarjota yrittäjätaustaisesti tähän päätöksentekoon? Aloitetaanko tästä Heikistä? Ole hyvä. Minuutti aikaa maksimissaan. Mukava nyt. Se on aina harmi, kun muut aina kaikki hyvät jutut etukäteen, kun viimeisenä. Mutta totta kai yrittäminenhän perustuu siihen, että siinä tehdään budjetti,
koitetaan pohtia, että mihin käyttöpääoma riittää ja mitä investointeja voidaan tehdä. Sehän on hyvin tuttua kunnallistaloudessa. Kuntahan on käytännössä yritys. Ja itse asiassa itse kukin kuntana on lopulta yrityksen osakas. Ja voivat itse omilla toimillaan vaikuttaa kustannusten muodostumiseen. Hän tuli valmiiksi. Jukka jatkaa. No, ehkä se yrittäjyys antaa sen taloudellisen näkökulman. Vaikkapa näin, että ei voi syödä enempää kuin tienaa. Se ehkä pätee kyllä näissä kunnallisissa kuvioissakin. Lyhyesti näin. Se oli hieno. Ja sitten hypätään Terhiin. Joo, no kyllä se aika yrittäjänä opettanut siihen, että tavallaan yrittäjänä niin on tullut sitä kokemusta huomattavasti laajemmalti ja kykyä toimia erilaisten ihmisten kanssa ja joutunut mitä vaikeampiin erilaisiin tilanteisiin ja oppinut niin kuin ratkomaan ongelmia ja toki niin kuin nyt Jukka ja Heikkikin sanoi, niin nämä talousasiat, niin nehän on täällä niin kuin luonnostaan meistä jokaisella yrittäjällä. Pitäisi ainakin olla. Kiitos. Ja sitten Jarmo. Joo, kiitos. Siis kun on ikänsä 35 vuotta tehnyt talouden kanssa niin kuin töitä. Mä uskaltaisin väittää, että mä olen kouluttanut tähän kuntaan enemmän yrittäjiä kuin kukaan muu, tai ollut mukana kouluttamassa kuin kukaan muu pyhtäläinen. Ja sitten kun mä olen sitä taloutta tehnyt ihan työkseni niin kuin koko ajan ja vielä sivutoimisena yrittäjänä, niin mä uskoisin, että mulla olisi todella annettavaa pyhtää niin kuin tähän talouden niin kuin seurantaa ja näihin näissä päätöksissäkin ja yrittäjyyden edistämisessä niin kaiken kaikkiaan. Näin, tätä niin kuin, tämän takia oikeastaan olen mukana. Kiitoksia. Ja sitten Kirsi. Joo, no mulla ainakin nämä 8 vuotta yrittäjänä on varmasti lisännyt tällaista epävarmuuden sietämistä. Että jos mua ehkä joskus nuorempana vähän häiritsi joskus elämässä, jos mä tiennyt kaikkea etukäteen tarpeeksi hyvin, niin se on lisännyt tällaista, että kaikkea ei ihan tarkkaan ei pystykään eikä tarvitsekaan tietää etukäteen, että sopeutuu sellaiseen tilanteeseen, että odotetaan mitä vastaan tulee ja sitten toimitaan sen mukaan. Tämmöiseen juttuun ainakin. Ja sitten tietysti se, että on ollut hyvin paljon erilaisten ihmisten kanssa minäkin tekemisissä. Yksi päivä laskin, mulla on ollut asiakkaita 43 eri kansallisuudesta eräoppaana, että siinä on tullut kaikenlaista vastaan ja aika monta kieltäkin tullut käytettyä, että taaleroksi on svenska. Kiitos. Ja sitten vielä Maria, ole hyvä. Kiitoksia. Eli yrittäjyys on mulle opettanut ainakin sen, että semmoista vastuunsietokykyä on yksi tärkeä asia, ja sitten just, että mitä Kirsikin tässä sanoi, semmoista sosiaalisuutta. Eli sitä mä luulen, että varmaan myöskin kunnanhallituksessa ja valtuustossa, anteeksi, ei hallitukseen heti mennä, vaan valtuustoon, siellä on siis semmoista ihmisten kohtaamista ja oikeasti läsnä olemista. Niin kun minä yleensä asiakkaitakin kohtelen, niin haluaisin myös kohdella kuntalaisia. Kiitos. Ja ennen ihan viimeistä loppusanaa tästä järjestyksessä, ette ole kovin hyviä itseänne myymään, sanokaa oma numeronne. 62. 23. 9. Iivo. 43 sopii hyvin maratonariin. Tämä kun lottorivi, eli 5, fem. Ja 22, too good for. Hienoa. Eli tässä meillä oli tällä erää tämä haastattelu. Menestystä teille vaaleissa. Ennakkoäänestys on 26. toukokuuta alkaen 8. kesäkuuta saakka. Ja vaalipäivähän on 13. kesäkuuta. Uudet valtuustot aloittaa sitten kautensa 1. elokuuta 2021. Kiitos katsojille ja kiitos ehdokkaille.